Terve kaikki. Doors part 3. Jee, viimein. Tässä meni vähän kauan, kun yritettiin säätää juttuja. Tosiaan, viime osassa, me ollaan siis part 2, me päästiin library läpi ja nyt päästiin... Oi! Miksi sulla ei päätä, miksi sä T-posit? What do you want? What do you want? Hän haluaa selittää sinulle juttuja. I do not say gold in your pocket. You won't mind loaning me some? Will you do the... I will. Me ei varmaankaan saada tätä. Ja miksi tää tippi? Täällä ei oo yhtään mitään kuin se pakettitips. Mun peli on vaan lagina. Okei, mennään. Joo, Siinä oli kaikki mun passit. 21? Tuomio. Ja saman tien aloitetaan haltilla. Tää on halt. Ei sitten. Joo! Ei! Sä tapoit mut! No sori! Miksi mä yritin ottaa sitä? Eikö sä nähnyt? Mä olin jonottamassa sitä vitsi. Tuo oli hämäystä. Sä oikeesti melkein tapoit mut. Hyvä. Niin. Tää on sitten se halli. Ei. Nyt se ärsyttää vähän huoneen. Täällä näin nyt mitään. Boom. Onneksi tässä kesti tosi vähän aikaa nyt. Niinpä. Aikaa kuvata enemmän. Ootapa hetki. Joo, mä kyllä laitan kuvauksen. Etkö mä oo huono ollut tää bad time? Aha. Scrabbles. Mä oon sokea. Kui? No kun mä näin 64 tossa viime ovessa. Jos Tänne. olisi vasta skeleton key. Niinpä. Se on vaan siik. Joo, se on siik. 2 pantakin yhdessä draverissa. Nice. Ai se. Lisää riskeeraamishetkiä sulle. No ei todellakaan. Meillä ei kummallakaan vittu. Kato ovi! 66. Vitamiinisi. Vitamiinit käteen. Koska ne Vitamiinit jostain syystä... kauniin kätteen. Koska ne jostain Niin syystä... mä vahingossa söin ne jo. Oh, freak. Joo sama! I'm fast! Tai no, mä olin fast. Mä menin väärään! Mä menin väärään aivan. Okei, mun oli pakko ottaa pallerit. Mä sanoin, että mä kuolin. Voi Ei sulla- jumpe. Wallhideille annetaan niitten saada hyvät hekotukset vielä tähän loppuun.
Mä en Tuo ei jää. oo kylläkään hide. Ota hide, yksi screech ja hide. Joo. Ai. Ai! Tää ota vaan kaikki haidiksi. Ota kaikki haidiksi. Mulla on tosi vähän helttiä näin jäljellä. Okei, no sitten. Mä vaan näen sut tukan vaan. Enää kuolemista. Kiitoksia kun katsoit tämän. Nämä ovat surkeita raneja. Tää oli Seuraavassa. Tää oli 5 Mitä? Tää oli 5 minuuttia pitkä tää mun pätkä.